Moi. Tällä kertaa vähän haarukkapaloja viikon varrelta. Aloitetaan tuosta Euroopan kansanpuolueen eli EPP:n kokouksesta Helsingissä. Onhan se aivan huikea juttu, että Petteri Orpo ja kokoomus pystyy kutsumaan tänne ja isännöimään täällä legiota Euroopan huippupoliitikkoja alkaen Angela Merkelistä, Junckerista, Tuskista ja niin edelleen. Mä luulen, että tämän jälkeen kenenkään ei tarvitse enää arvuutella sitä, että mikäköhän puolue Suomessa on se, jolla on kaikkein parhaat ja vaikutusvaltaisimmat kanavat eurooppalaiseen politiikkaan. Myös Aleksin ehdokkuus Euroopan komission johtoon oli huikea juttu. Hän pystyi vahvasti edustamaan eurooppalaisia ja kokoomuslaisia arvoja ihmisoikeuksista, demokratiasta, suvaitsevaisuudesta, tasa-arvosta ja tämän kaiken ympäri Eurooppaa ja myös tietysti täällä Helsingissä. Myös Suomelle ja kokoomukselle niin on aivan mahtava juttu, että meillä oli esittää tämän tasoinen, näin osaava, näin kyvykäs, näin kielitaitoinen ehdokas tähän tärkeään tehtävään. Tällä viikolla julkaistiin muuten myös uusi Yleisradion puoluekannatus Gallupi. Kokoomus ylös, kepu ja vihreät alas. Näyttää yhä enemmän siltä, että ensi vaalit on kahden kauppa. Pääministeripuolueeksi, suurimmaksi puolueeksi tulee joko Petteri Orpon kokoomus tai Antti Rinteen demarit. Nyt jokaisen pitää ruveta miettimään, että kannattavatko mieluummin kokoomuksen vastuullista ja työn linjaa vai Antti Rinteen suurten lupausten ja veronkorotusten linjaa. Tällä viikolla myös eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunta sai valmiiksi mietintöluonnoksensa sote- ja maakuntauudistuksesta. Sote-uudistuksessa kokoomuksella on ollut tosi tärkeää tämä valinnanvapaus, eli se, että ihminen voi itse päättää, meneekö hän yksityiselle vai julkiselle puolelle lääkäriin, ja hinta on sama. Tämähän tarkoittaa sitä, että syntyy lisää tarjontaa, eli hoitoon pääsee, ja uskon, että myös kustannustehokkuus tätä kautta vahvistuu. Kysymys siitä, milloin sitten pidetään nämä ensimmäiset maakuntavaalit, niin oma arvioni on kyllä se, että tämä sote-uudistus menee läpi nykyisessä eduskunnassa, mutta en usko, että maakuntavaaleja pidetään toukokuussa eurovaalien yhteydessä, vaan vasta myöhemmin. Petteri Orpo oli muuten Maikkarin uutisekstrassa ja teki tosi tärkeän aloitteen liittyen liikenteen päästöjen vähentämiseen. Petteri nimittäin sanoi, että jatkossa tulisi pyrkiä siihen, että sellaiset autot, jotka päästävät päästöjä hyvin vähän tai eivät ollenkaan, ne tulisi vapauttaa autoverosta ja siirtää autoilun verotuksen painopistettä siihen käyttämisen suuntaan. Tämä on erittäin hyvä aloite, koska sillä tavoin sekä vähennettäisiin päästöjä, joka on tärkeää ilmastonmuutoksen kannalta, että saataisiin Suomen autokantaa uusiutumaan nopeammin, joka tässä on hyvin tärkeää liikenneturvallisuuden kannalta. Ja lopuksi rakas kilpailijamme vihreät, he pitivät viime lauantaina täällä eduskunnassa sen keskuskomitean kokouksen suljettujen ovien takana ja hyväksyivät politbyroon ehdotuksen siitä, että Pekka Haavisto valittaisiin puolueen uudeksi puheenjohtajaksi. Menestystä vaan Pekalle ja onhan se hyvä meidän 60-pisten miesten kannalta, että meitä vielä valitaan johtotehtäviin. Yksi siellä vihreiden keskuskomiteassa ei äänestänyt Pekkaa ja olen kuullut, että ne ovat juuri näinä päivinä saamassa selville, kuka tämä yksi oikein oli. Ei sitten muuta.